Pyöriikö tämä? Kyllä. Nyt on 20. päivä helmikuuta 1973. Minä olen Väinö Linnan luona Tampereella. Hämeenpuisto 17.19. A10. Ja tässä tulee meillä puhetta näistä Väinö Linnan sukuasioista ensin. Mutta minä kokeilen, että kuuluuko tästä miten. Niin siellä on kertomus siinä, kun keskipohjalainen sanoo, että nyt syöhän pojat puurua. Niin miten vielä siihen aikaankin siis vieras murre saattoi aiheuttaa toisessa ärtymystä, niin kuin tämä Tanskin Paavo, joka oli punkalaitumelta, sanoi puurua, puurua, kyllä on sukkelaa puhetta. Minulle itselleni taas tämä sukkela ja nämä niin oli juuri punkalaitumen vieras murre. Mutta siis jollakin tavalla silloin mä opin niin kuin ymmärtää näitä kielellisiä ilmaisuja tässä. Ei mulla ollut kirjallisia tarkoituksia siinä. Ne niin kuin huvitti muuten nämä erikoisuudet. Ja sitten jotenkin tajusin, että kuinka tärkeä sana on ihmiselle psyykkisesti, sanan merkitys. Juuri kun kinataan tuomista asiasta, onko suolaton tuimaa vai ei, niin kuin itä- ja länsimurteet. Merkityshän on sama, mutta Herra Jumala siitä ei annettu sitten periksi. Se on siis ihmisen minuus on sirottu kieleen sillä tavoin, että se ei voi luopua tästä sanasta luopumatta osasta minuuttaa. Minä luulta tuonkin asian merkeissä on tapeltu. Kyllä, kyllä. Uskon sodat ovat näitä, vaikka niillä on muitakin syitä, mutta siis kyllä, se on, kyllä siitä sotiakin syntyy. No kuule vielä, kun mentiin tuohon kieleen, otetaan ihan noin... Palataan sitten taas takaisin, mutta tulee mieleen tässä, että vieläkö sinun lapsuutesi aikaan oli Urjalassa ällällä puhujia? Oli, oli. Ja mutta mä muistaakseni mun äitini ei puhunut ällän kanssa. Se oli aivan harvinaista. Ja luultavasti sen oli jo kansakoulu siis vienyt pois. Mutta sen sijaan vanhemmat ihmiset ja jotkut semmoiset niin kuin syrjäkulmalaiset puhuvat vahvastikin ällän kanssa. Ja sitten mä muistan erään Mäkelän Oskari, joka puhui, ja jota me pikkupojat sitten, ja varsinkin rohkeimmat, niin pilkkasivat tästä ällästä. Oskari puhui ällän kanssa, ja no eräs muistikuva, kuka se nyt oli, eihän se ollut Laurilan Vilppu, Honkolan kauppiaan poika, kun mentiin kouluun. Oskari se teki kivitöitä usein, oli. Lekansa kanssa tien vieressä, mitä hän hakkaili kiviä siellä, niin Vilppu kun rupesi sillä laulaan, että vesi oli, ei kun miten se oli, että kuitenkin se loppui, niin että lule oli loolan lailalla. Oskari huusi sieltä, että no kas kun ei se lule sinne loolaan pulonnut, kun sillä oli huono kynnekin. Joo, mutta se oli Oskarille, niin kuin Oskari käytti todellakin tätä ällää, mutta meille pojillähän se oli niin kuin hiukan pilkan aihe jo, jotka kansakoulua kävi. Mutta kyllä siellä oli näitä ällä, mutta siinä oli omituisia sekoitusta muistaakseni. R oli sitten voimakkaasti myös tilalla. Ällä ja Rää, niitä käytettiin niin kuin eri ihmiset tässä rinnakkain. Joo, se R on syönyt. Yöllä ja kaikkialla. Ja Urjalassahan se alkaa olla hyvin harvinainen täällä jo. Joo, joo. Mitenkäs näistä äitisi vanhemmista, muistatko heitä vielä? Joo, kyllä. Ne minä muistan paremminkin kuin isäni vanhemmat, koska esimerkiksi isäni äiti kuoli tiettävästi syöpään jo tuossa yli 60-ikäisenä, kun isän isä eli jotakin 86-vuotiaaksi. Ja hänestä minulla on jokin hämärä muistikuva, mutta äidin äidistä ei ollenkaan. Mä olin niin pieni silloin. Isäni oli vanhana, hän oli Hakkilan kylän postin kantaja, sen minä siis muistin. Äidin isä. Niin. Hän kantoi postia niin kauan kuin hän jaksoi. Ja sitten hän eleskeli siellä mäkituvassaan. Sitä mä en kyllä tiedä, millä ne elivät. Ja vaimonsa kanssa ja mä kävin siellä aika usein. Ja mä muistan hänet, hän oli aika pitkä, hiukan kumara mies.
joka veti piippua kessuja niin, että korisi ja käytti tuota kessua mällinäkin. Muun muassa hänellä oli sellainen puupunttu sänkyn vieressä, se oli katajahavuja, johon hän sitten syljeskeli. Ja sen mä muistan, että hän teki itse viulun itselleen ja soitteli semmoista laulakukkoa ja ukko Nooaa tämmöistä. Tämän mä muistan hänestä. Hän oli ehkä aika tuolla tavalla, kyllä hän puhui noin, mutta aika tavalla noin järeän tyyppinen, että kovin vilkas hän ei ollut. Isoäitini oli sitten, mä muistan hänet hiukan sellaisena ärtyisenä ja mahdottoman uskonnollisena. Tietenkään hän ei sitä nuorempana niinkään ollut, että se on niin kuin vanhuusian kokemus hänestä, että hänellä oli hyvin, hyvin voimakkaasti tämä uskonnollisuus ja hyvin, hyvin tuomassa aika aggressiivisessa muodossa niin esillä aina. Oliko hän jotain uskon suuntaa? No ei, kyllä hän niin kuin normaalisti kirkollinen hän oli, mutta jos siellä olisi ollut jotakin lahkoa, niin oli se saattanut olla hyvin, hyvin altis tämmöiselle. Esimerkiksi siitä mä muistan kertomuksen, se on sisareni kertonut hänen näistä puolistaan, isoäitini puolista, että hän oli laittanut lukon kellariinsa. Ja kun hän pelkäsi varkaita. Ja sitten hämähäkki oli kutonut seitin sen lukon avaimenreijän päälle. Niin hän otti sen lukon pois ja tuli oman tunnon tuskiin, että kun että Jumala osoitti hänelle, että hän epäilee ihmisiä. Ja pani hämähäkin kutoon seitin siihen päälle, että hän näkee, että siellä ei ole käyty. Tähän oli tämmöisiä taipumuksia. Mutta useimmiten kyllä siis luullakseni hän niin kuin purkautui ulospäin, eikä näin sisäänpäin, että niitä syntisiä tässä maailmassa kyllä riitti hänen käsityksensä mukaan. Luulisin, minulla niin kuin ei henkilökohtaista kokemusta enempää tästä ole. Onko nämä sinun äidisvanhemmat olleet niin mielessäsi, että ne on jotenkin vaikuttaneet sinun tuotannossa? No jonkun verran, siis ei ne henkilöinä ole, mutta mentaliteettia on. Esimerkiksi toi Kivivuoren Anna on siis täysin erityyppinen kuin mun isoäitini. Mutta siis tässä esimerkiksi tämä tämmöinen ärtyisä jumalisuus, joka Annassa ilmenee vanhemmalla iällä, niin se on kyllä jotenkin heijastumaa tästä isoäidin mentaliteetista. Mutta siis niin täytyy korostaa sitä, että henkilöinä ne ovat siis niin kuin ulkoisestikin ja muut on sitten taas muussa mielessä täysin eri ihmiset. Tämä heidän mäkitupansa, niin ja sinä siellä usein kävit, niin onko se jotenkin vaikuttanut, siis oletko sinä sitä kuvannut? No en ole sitä kuvannut konkreettisesti, mutta on päivän selvää, että tietty määrä sen henkeä ja olemusta on imeytynyt niin kuin tajuun ja purkautunut sitten niiden mielikuvien yhteydessä, jotka mä oon konkretisoinut toisiin kohtiin siis tällä tavoin. Että kyllä sieltä, ja samaten näistä asumuksista kaikista, joissa olen ollut ja muuten. Ja siis tietysti samalla tavalla kotooni on tullut jonkun verran tätä. Oliko siinä kotosi lähellä mitään semmoista asumusta, jossa tavallista enemmän poikkesit tietyistä syistä? No ei oikeastaan. Siis mä kävin yhteen aikaan kyllä siinä Vellin torpassa, joka oli entinen torppa myös, sille kävi samoin kuin Linnan torpalle, että sen maat siirrettiin muualle. Ja siinä asui semmoinen Nurminen, jonka pojan kanssa minun sisareni meni naimisiin ja tästä syystä mä nyt siellä sitten kävin. Ja sillä oli merkitystä ehkä siinä mielessä, että he olivat Tottijärveltä alun perin kotoisin
ja sieltä Tyrvään kulmilta ja sieltäpäin, ja heillä oli tämä murre, että siinä niin kuin kuuli jo hiukan erilaista kieltä. Ja muistan panneeni merkille sen, niin kuin on luonnollista, kun on homogeeni ympäristö, niin jos siihen tulee vieras elementti, niin se huomioidaan tällä tavoin. Sitten tietysti oli ne Velkalan muonamiesten ja renkien asumukset, joiden lasten kanssa seurustelin sitten ja oleskelin. Olen heidän kotonaan niin kuin hekin sitten meillä. Kun äitini oli töissä siellä, niin usein juuri nämä lapset tulivat meille, koska meillä oli vapaampaa. Me olimme siellä niin kuin omissa oloissamme. Ja hyvät mäet leikkiä ja uimaranta oli meillä niin kuin lähimpänä siinä se jokiranta. Niin paljon olivat. Ja vanhempas salli sitten noin muuta. Joo, tietysti. Ja oli niin kuin pakkokin. Luulakseni äiti oli tyytyväinenkin, että me emme olleet täysin yksin siellä, kun esimerkiksi nuorempi sisareni oli vuoden vanha, kun isä kuoli. Että meitä oli aivan avuttomiakin siinä. Ja vanhemmat venivät sitten töihin sitä mukaan, kun kelpasivat, että niistä ei ollut niin kuin paljon turvaa. Ja vanhempi sisarenikin oli jo muuttanut Helsinkiin silloin. Joo, mutta kyllä tässäkin miljöössä, jonka minä koin, niin jokin jälki siitä menneestä siis ajasta vielä on, sillä eihän se täysin hävinnyt niistä ihmisistä ja heidän asenteistaan ja muista, mutta semmoisenaan sitä ei niinkään voinut käyttää, että sitä oli niin kuin muualta saatava lisää näitä vaikutelmia. Mutta kyllä se, niin kuin se elämän piiri niin kaikilla tavalla. Se tihkui tajuntaa ja muuntui siellä sitten muualta saadun tiedon avulla. Ja muokkautui kirjaksi, näin se tapahtui. Mutta tuosta minulla on esimerkiksi torpparielämästä vielä semmoista, ne olivat jo silloin itsenäisiä pienviljelijöitä, mutta minä muistan, kun ne vielä kävivät meillä silloin, niin muistan niiden hipulitallukkaat ja niiden sarssivaatteet. Se oli semmoinen torpparin vormu oikein, ja entisenkin torpparin vormu, koska he olivat pientilallisia, niin kaikki oli niin kuin kotona laitettua. Jopa enemmän, esimerkiksi renkit ja muonamiehetkin käyttivät enemmän ostovaatteita kuin nämä entiset torpparit, sillä kaikkihan piti ottaa mahdollisimman tarkoin irti siitä kotoa. Se oli vielä tämmöinen se oikeastaan niin kuin jatkui näissä entisissä torpissa ehkä pitempään tämä vanha perinne kuin varsinaisissa maatyöläispiireissäkin, jossa siis raha alkoi vaikuttaa, pienikin raha. Siis vaikka se oli vähän, niin kuitenkin se siis oli kosketus kuitenkin, siis raha merkitsi ihmisten elämän tavalla se, että ostettiin semmoista, mitä nämä vielä tuottivat itse. Se oli niin kuin omavaraistaloudessa, elivät pitempään nämä entiset torpparit. Ja sieltä mä muistan juuri, on tullut vaikutelmia juuri tästä tämmöisistä torppareista. Monista juuri tuommoinen, vaikka sitä pidetään kliseenä, tuommoinen harvasanaisuus ja hiljaisuus, niin kyllä se on ollut aivan elävää todellisuuttakin. Ja se kuuluu jotenkin tuommoisen, semmoista omituista jorinaa, kun siellä meidänkin pirtin penkillä istui joku tuommoinen poikkea ja puhui isän kanssa, niin siinä puhuttiin, se puhe oli, ei sillä ollut niin kuin tarkoitusta, se oli seurustelua ja se oli kulki siinä olemisen ohessa. Se oli jotakin semmoista, josta voisi antaa kuvan nyt juuri, että tuommoinen hävärä muistikuva, että vähän niin kuin tulitikut niin kuin pääsi loppuun. Että olisiko niin kuin lainaksi saanut. Kyllä se niin kuin piti Jaakolan tuoda tuosta, kunhan kirkolla kävi, mutta ei sitä enää näkynyt, vaikka Mari siinä lasin pielessä vahtasi koko päivän. Olisikohan sitten mennyt tuolta Metsälinnan kautta taikka. Ja sitä nyt lasin pielessä nyt koko päivää, vaikka kyllä hänellä tumpeli on. No. Jaakkolalla meinaa. Se oli tämmöistä juuri se puhe.
Se tulitikkulaatikon lainaaminen, se aiheutti tämmöisen pitkän selityksen, mutta ei se ollut tarpeellinen, se oli seurustelua. Ja se oli juuri tämmöistä siis niin kuin, tästä syntyy ihmiskuvaa tämmöisestä olemisesta. Se on ilmeisesti tuo, että noissa yksinäisissä torkissa, niissä on vallakin miehen puolella, niin ollut hyvin vähän puhumista. Niin se on, kun siis tuota, esimerkiksi perheenjäsenten kesken lapsille puhuttiin, mitä puhuttiin, mutta ne ei ollut niin kuin keskustelutovereita. No vaimon kanssa ei useinkaan paljon oltu kosketuksissakaan, kun kumpikin teki omia töitään aamusta iltaan. Niin ne joutui olemaan yksin. Ja luullakseni tämä suomalainen harvasanaisuus, joka ei ole klisee sekään, niin se on vain tottumusta siihen yksinäiseen elämään. Eihän ihminen, joka lapsuudessaan joutuu juhkiin ja itsekseen oleen, niin mistä sen kieli kehittyy? Mä luulen, että noissa savolaiset ja karjalainen vilkkaus johtuu juuri näistä suurista perheistä. Joo, suurista perheistä ja sitten Karjalassa, kun kylät oli, rakennukset oli hyvin lähellä toisiaan, että siellä seurusteltiin naapurien kanssa paljon enemmän. Joo, siis ne oli niin kuin tämmöinen sosiaalinen tihentymä, oli paljon voimakkaampi, niin kielikin kehittyi vilkkaammaksi kuin Hämeessä ja Länsi-Suomessa. No sielläkin Urjalan kulmilla, kun siellä ne torvat ostettiin itsenäisiksi, tai tulivat itsenäisiksi, niin kylläpä se edelleen se torpparin maine kuitenkin ja puhuttelu. Joo, kyllä siinä oli. Siis ei niitä niin kuin talollisiin rinnastettu, ei siinä mielessä. Siellä nyt ei kyllä, se vaatii taustakseen pienen selityksen, että siellä ei ollut entisiä itsenäisiä pientiloja, että ne oli kaikki suuria talonpoikaistaloja. Että tämäkin jo teki sen, että ne olivat eri arvoisia, mutta kyllä se oli entinen torppari, vaikka se oli itsenäinen maanviljelijä jo. Tietysti sitten myöhemmin alkoi muuttua jo senkin jälkeen, kun minä lähdin pois, varsinkin karjalaisten tultua, jolloin koko pitäjä muuttui enemmän pienviljelysvaltaiseksi, mutta silloin aikaisemmin todellakin se oli niin. Mitenkäs tuommoinen puhuttelun vaihtuminen, kun torpparia ruvettiin vähitellen puhuttelemaan isännäksi, oletko sinä siitä tehnyt mitään havaintoja? No kyllä joitakin muistumia siitä, että siinä oli pieni leikkisä tai ehkä salaivallinenkin sävy sitten ja semmoinen, mutta normaali kielessä ei puhuteltu sitten. Sitten ehkä joitakin, esimerkiksi semmoista Nummelan Kallea. Esimerkiksi äitini puhutteli isännäksi, mutta sillä oli vanhaa perua sen takia, että hän torpparina ollessaan jo oli ollut esimerkiksi kylän vanhin. Sillä semmoinenkin oli olemassa siinä kylässä ennen maailmansotaa. Että hänellä oli tiettyä arvostusta jo torpparina ollessaan, että niin kuin sitten vapauduttuaan, niin se isäntänimi sopi ehkä luontevammin hänelle kuin monille muille. Ja hänestä käytettiin Nummelan isäntä. Siis minun äitini, mulla ei niinkään muiden puhuttelusta ole tota kokemusta. Mutta muut olivat sitten vaan näppisenottoja ja tämmöisiä. Tuosta puhuttelusta kun on puhe, niin kysyisin, teitkö havaintoja sinuttelusta? Siinäkin noinen maalaisyhteiskunta on ollut hyvin herkkä, että keitä sinutellaan ja keitä teititellään. Joo, kyllä. Siis esimerkiksi me teitittelimme vanhempiamme ensinkin. Ja sinuksi sanominen olisi merkinnyt semmoisen moraalisen ja äänivallin murtamista, että esimerkiksi minulla ei vielä ole, eikä nyt siis mitään haluakaan rikkoa tätä. Mutta se oli omituista, että vanhin veljeni suutuspäissään rikkoi sen. Ja mä muistan semmoisena murrosikäisenä, siis äidin auktoriteetin sanomalla sinuksi. Ja se oli aikamoinen pamaus meidän perheessä. Siis se te-sanan merkitys oli suuri, sillä oli suuri auktoriteetti. Mä oon joskus sitä ajatellut, että sehän on kun esimerkiksi tommosessa juuri niin kuin meilläkin kaikkein alimpaan sosiaaliryhmään kuuluttiin sen jälkeen, kun isäni oli kuollut. Niin
eikä se nyt sen paljon ylempänä ollut isänkään aikana, mutta kuitenkin. Niin nimitetään juuri te, niin kuin jotakin kuningatarta siis, äitiään taikka. Ja se ei ole kovin vanha muoto. Se on tullut viime vuosisadalla tämä tapa, ja mä luulen, että se on tarkoituksellisesti uitettu juuri sosiaalisen kurin vuoksi. Se on niin kuin pappien ja näiden kartanoherrojen siis tuoma tämä tapa. Tämmöinen käsitys minulla on. Mutta sitten teitittely yleensä, niin kyllä sosiaalinen hierarkia määritteli erittäin tarkasti tämän, ketä se teititeltiin ja ketä sinuteltiin. Esimerkiksi kyllä se siis asema määräsi sen, että ei esimerkiksi sison talon isäntää, niin tämmöinen väki, mihin me olimme, niin en minä muista, että olisi sinuteltu. No sinä teitittelit äitiäs loppuun saakka. Joo, se oli te ja niin se oli sitten, ja se vanhin veljenikin, joka tämän kapinansa teki kerran, niin kyllä hänkin sitä vielä sitten käytti. Mutta myöhemmin hän puhui muorista sillä tavoin, että hän keksi jonkun välimuoron siihen. Että se tuntukin kummalliselta, kun nuorin veljeni asui siinä yhdessä äitini kanssa vähän aikaa naimisiin mentyä, ja hän oli jo pari poikaa. Hän meni karjalaistytön kanssa naimisiin, ja nämä lapset oppivat Karjalan murteen. Ja mä joskus ajattelinkin juuri sitä, oli eräs kohtaus jäi elävästi mieleen, kun äitini pesi niitä ulkoportaita. Ja ne pikkupojat tulivat siihen kumisaappaitteensa kanssa lätkiin vettä, niin se sanoi, että menkää pois siitä hosumasta ja kuraa sekoittamasta. Niin sieltä kuuluu, että haist sievuori härän perse. Mä ajattelin juuri sitä, että meidän ei tullut mieleenkään sanoa. Emmekä olisi saanut sanoa, mutta pojanpoika sai sanoa. Joo. Ja tämä sinuttelukin, no se kuuluu niin kuin luontojaan sinulle. Mä muistan, että tämän kohtauksen yhteydessä mä juuri ajattelinkin tätä te-sanan merkitystä ja sen arvovallan. Että miten se oli muuttunut niin kuin lasten suhde. Minun suhteeni äitiini ja pojan veljenpoikien suhde äitiin, isoäitiinsä. Oletko semmoista perhettä missään tavannut, että vaimo teitittelisi miestään? Semmoista kerrottiin. Minulla ei ole henkilökohtaista kokemusta, mutta siis kertovat kyllä semmoisista niistä, niin kuin äitinikin häntä vanhemmasta sukupolvesta, jossa vaimo teititteli miestä. Ja sitten tiettynä erikoisuutena puhuttiin jostakin Korho Jussista, joka kun ne kirkkoon meni Miinansa kanssa, niin Miinan oli kuljettava 5 askelta vähintään jäljessä, se ei saanut tulla rinnalla. Ja tämä tapa oli ollut yleisempikin, mutta se oli niin korostunut heissä, että heistä puhuttiin. Mä Korho Jussi oli muutenkin hiukan ihmeellinen, sillä se oli 3 kertaa vihillä muun muassa. Tämä on tosi tarina, vaikka se käy kaskusta niin tämän Miinansa kanssa. Ja sillä kun pappi kysyi, että tahdotko, niin se sanoi, en tiedä, kun se on niin perkeleen hullukin. Ja tämä on tosi. Se tuntuu kaskulta, mutta se on tosi. No sit se meni toisen kerran, en muista sitten mitä sillä toisella kerralla sanoi, mutta siinä se jälleen epäröi. Ja kun se 3. kerran meni, niin tämä pappi, olikohan se rovasti Pori, otti etukäteen sitoumuksen, että nyt se on sitten tiedettävä, että hän ei rupea alkuunkaan enää. Ja sit se naisen Miinansa. Tai 5 askelta jäljessä, piti kuulua.